Kouvola on kaupunki, jossa maaseutu on aivan lähellä. Meillä olisi mahdollisuus hyödyntää tätä. Olen Laila Uljas ja olen ehdolla keskustan listoilla kunnallisvaaleissa tänä keväänä 2021 Kouvolassa. Olen yrittäjä, suurperheen äiti ja koulutukseltaan olen valtiotieteiden maisteri. Kouvola tarvitsee yhteistyökykyisen valtuuston. Kouvolan pitäisi olla mahdollistaja, sellainen, joka luo puitteet yrityksille ja asukkaille. Uskon, että Kouvolassa on paljon potentiaalia, mutta jotta me löytäisimme sen, meidän täytyy itsekin uskoa siihen. Kirjoitin siitä Kouvolan Sanomissa pari viikkoa takaperin. Kaupunkina meidän pitäisi nostaa itsetuntomme, ja siihen työhön olen valmis. Minulla on laaja-alainen käsitys Kouvolan kouluista. Meillä on talossa 5 koululaista ja 1 opiskelija. Ja kokemusta on myös erityisopetuksen puolelta. Suomessa on yksi parhaimmista koulutusjärjestelmistä. Tehdään yhteistyötä opettajimme kanssa. Olen 41-vuotias ja olen syntynyt Yhdysvalloissa, Minneapolisessa, Minnesotan osavaltiossa. Olen käynyt Yhdysvalloissa kaikki peruskoulut sekä osa yliopiston opinnot tehnyt siellä, ennen kuin muutin Suomeen. Olen asunut Suomessa jo yli 20 vuotta ja joista 17 Kouvolassa. Tehdään yhdessä parempi huominen. Ja innolla olen kuntavaaleissa mukana.